Aha! Seuksella. Vaikuttaa kyllä siltä, että mä tarviin vähän tulivoimaa. No perkeleen! Oot tässä näin vaan tälleen. No niin onkin vittu. Läskin koros. Ala tärryttää sit kun alkaa näkyy. Mä täppään tota päähän ja toista näen niitä, kun tosta päähän, sit kun tulee tästä, niin mä pistän. No perkelee! Citroen on hyvä Shadowplay. Kun mulla on yksi saara, tää on vitu hankala. Mitä? Ei vittu saa tuolla. Mä en oikeesti nähnyt, että sä hyppäsit sinne. Mä en vittu nähnyt todellakaan, että sä hyppäsit sinne. Mitä vittua? Tiedätkö? Se on oma mönkki, kaiska. Mä tiedän, täällä menee vissiin muutamakin mönkkäri, vittu itse ajelen täällä näin autolla. Mitä vittua? Eikö sä löydät mun? Eikö se poliisilta äsken? Se tuli mun päälle. Mistä sä ajoit? Mulla on iso reppu. Rikoppa se ikkuna vielä. Ei vittu, mulla on 2 HP. Mulla on vielä niinku... Mulla jäi 2 HP vielä sammumaan. Mä ootan siihen Sä saakka. oot liikkuu. Joo. 10 pelaajaa jäljellä ja sitten Ota vähän Shadow. hunttaama. Jep. Patiin suoraan semmoset purustista taas. Ohuhu! Hypys tuli instan. No mitä sä siellä teet? Ei susta oo ainakaan mihin. Jouda kuulee, vaan kun pelikettu sä et. Mulla mä tapoisin vielä. Etkä tappanut, mä oon kattonut mun kämiä koko ajan, niin sä et oo lähelläkään sitä kaveri, kenelle mä kuolin. Mä vittu tapoin sen, otanko vittu Shadowplay? Joo, nyt lähtee. Kato, Jorkki kuoli, hyvä. Vittu vähän tapoin, se on Kuka vittu tulee? No hieno homma. Tuki kuolee ehkä 30. Mene vittu töihin. No ei. Tuo ammustyötä vielä kampuun. Joku paska meni täällä könkkärin kaa ympäri vittu kylä. Se yritää porenoa päähän, mut ei pysty. Ei Ai pois. perkele, ei tässä mönkääri. Ville ota sen auton, mä haluan mönkääri. No mä meen. Ai logautan tän sun. Mä kutsunut turhaan mönkääri. Mitä? Mitä tapahtuu? Älä oikein! Mitä saatana? Mitä vittua? Helvettiä. Mulla oli vittu yli 300 HP, niin se rendaa mut hengit. Ei. Ei jumalauta. Ai oikeesti mä en ymmärrä tätä toimintaa enää. Tiedän. Puske sitä leiniä vittu. Joo. Puskes saatana sää vittu siskoos. Naha Vladimir. Kato, me vaan tupla. Itses... Ei oo tupla veetä. Siinä on